Kysytäänpäs vähän Vakelta fiiliksiä. No niin, nyt on päivä aika lailla niin kuin pulkassa rallin osalta. Miten reitillä sujuu ja kaikki ilmeisesti meni mallikkaasti? Meni todella hyvin ja kun ajattelee sitä asiaa, että nyt on tässä, mä tuun ulkopuolelle. No niin, otetaan. Se on niin kuuma tuolla autossa, että on kiva saada tänne vähän varjoon. Mukavasti on porukkaa. Oliko tuolla reitillä hyvin katselijoita? Oli joo, siellä oli todella hyvä. Kartturi sanoi, että hän ei nähnyt ketään, ja kerroi, että oli siellä paljon vuotta. Sä pidit kiireisenä, ilmeisesti se nuotiluku oli sit vaan niin nopeeta, että ei ehtinyt Aulis kattelee ympärilleen. Joo, ei siinä yleensä kerkeä pitää muuta katsomaan kuin sitä paperia ja luettelemaan mitä tehdään. Siellä oli paljon nyt niitä oman kylän miehiä. Oli joo, toivottavasti kaikki on täkännyt sitä oman kylän miehen biisiä. Muistakaa täkätä hei, tehdään jotakin historiaa taas. Näin tehdään. Koska nähdään seuraavan kerran mies ratia penkin välissä kilpatoiminnassa? No nyt tässä menee, nyt aloitetaan kesäkuun alusta aloitetaan keikkahommat ja sit syksyllä mennään sitten jäähän. Vähäksi aikaa tää Suomi veti silloin varmaan. Ei mitään, oli hieno päivä ja oli hieno seurata. Metsässä kävin itsekin katsomassa ja tsemppiä kesäkeikoille. Kiitos ja kiitos kaikille. Näin. Näin paikalle saapuu tämän rallin radasta vastannut henkilö, joka kävi vielä tarkastamassa tilanteen omalla kilpurillaan nolla-autona. Näin sitä vaan sitten kaksikko Westerinen Uusitalokin tänne selvisi paikalle. Oliko tiet yhtä hyviä kuin suunnitellessasi reittiä ajattelit? Oli ne aika hieno päivä oli, että oli vähän pieniä teknisiä murheita, ei mennyt kuin luottia ja pari pätkää veettiin aamulla ilman oikeastaan, että veteli pimeeseen, mutta saatiin ne jarrupat ihan, silloin nyt ääni ihan loppu, että saatiin vähän lakia. Joo, ääni häviää, älä nyt jotain sitä. Kokeillaanpas toista mikkiä, ei ainakaan etäisyydestä. Minkälainen väkimäärä oli paikalla? Olitko tyytyväinen katsojamäärään? No joo, siinä alkupätkillä laskeskeli aina, että onkohan tuo varmaan astunut lipun kanssa ja mietiskeli, että miten me tulee käymään, mutta oli niinku ykkösellä ja 190, niin oli varmaan 500 henkeä siinä, niin siinä vaiheessa mä ajattelin, että ei tässä ole mitään hätää, että kyllä tää plussalle jää tää ralli ja toivottavasti jää ja siis tosi hienosti oli porukkaa ja aivan siis tosi makea päivä. Sain piettyä puhelimeltiin koko päivän. Äsken avasin sen tuossa vasta ja varmaan puoli tuntia tuli viestejä putkeen, mutta täytyy sanoa, että kaikille ketkä on ollut milläkään tavalla ja katsojille ja ihan älyttömän iso kiitos, että saatiin tää kisaa tänne Imatralle ja on ollut siis tosi hieno päivä. Näin varmasti. Tsemppiä hei seuraaville kisoille. Toivottavasti me nähdään näissä merkeissä vielä Imatralla. Toivotaan, että nyt tietenkin katsotaan huomenna siivoillaan tiet kuntoon ja siitähän se on ensinnäkin kiitos tiehoitokunnat antaa meille teet ja ne hoidellaan kuntoon ja kaikki muut ja katsotaan talouspuoli ja onhan tää minusta sellainen tapahtuma, että tää on Imatralle aika hieno homma. Tää on aina hienoa. Ei mitään, nyt päästetään nolla-autokuljettaja kaksikko Westerinen Uusitalo Pemarillaan miettimään sitten päivän saldoa ja aplodien saattamana. Tämä herra siis on vastannut tämän päivän reitistä, on suunnitellut sen ja sopinut vähän enemmän juuri numerojärjestyksessä kuin arvon yleisö. Ensimmäisenä maalivahteen alle saapuu numerolla 3 kilpailut Patrik Enok ja hän oli se kaveri, joka voitti rallin. Valtavat aplodit Patrikille, hieno päivä takana. Seuraava kuljettaja sieltä hetken kuluttua otetaan autot siihen vierekkäin paikalle. Tämän jälkeen kuljettajat siirtyvät tänne podiumille, kutsutaan heidät tuolta alhaalta tänne yläpuolelle. Seuraavaksi odottelemme tänne paikalle numerolla 2 ja
yleiskilpailussa sijoituksen 2 ajaneen Lauri Joona. Ja Lauri perässä tänään kolmanneksi urvaillut numerolla 5 kilpailut Anssi Rytkönen. Näin siitä vielä kuvia pikkusen kärkikolmikosta. Alkaa kertaa mikkikin, mennään vähän tänne sivupuolelle. Ja kun kuvat on saatu otettua, niin kutsumme kuljettajat tänne lavalle. Ja tänään todella SM1-luokassa kolmanneksi parasta vauhtia Anssi Rytkönen yhdessä Juho-Ville Koskelan kanssa. Tulkaa vaan tänne podiumille, niin pistetään hetken kuluttua palkinnot jakoon ja ehkä vähän kuohujuomaakin ruiskutellaan. Näin sieltä löytyy paikka ja sen jälkeen annetaan palkinnot käteen. Ja vielä sitten varmuuden vuoksi molemmille sieltä tällainen puinen palkinto ja otetaan sitten kuohujuomat ilmeisesti samalla sinne mukaan. Kakkoseksi, toiseksi parasta vauhtia siis tänään täällä Imatran SM-rallissa Lauri Joona yhdessä Antti Linnakedon kanssa. Jos mulla on täällä, tässä. Joo, en mä vinkään. Ja päivän parasta vauhtia ja tämän rallin yleiskilpailun ja rallin SM1-luokan voittajana selvisi Patrick Enoch yhdessä Sim Silverin kanssa. Näin palkinnot on jaettu, otetaan tuuletuskuvat, pistetään kuohujuomat hetken kuluttua ilmaan ja sen jälkeen päästään juhlimaan päivän menestyjiä. Eli tässä 3 kärki SM Imatra rallista 2026. Todella paljon, mutta 3 viikon päästä siirtyy Karavaani Jyväskylään ja näin lähtee hetken kuluttua kuohujuomat. Eturivi saattaa pikkusen olla siinä vaaravyöhykkeellä. Katsotaan nyt mihin saakka juomat täällä lentää. Erittäin upea rallipäivä on takana ja 3 kärki tosissaan erottuu sieltä podiumilta ja näin sieltä lähtee. Korkeimmat pisteet saanut Patrick Enoch on ensimmäinen, joka sieltä ottaa oikein kunnon kylpyä ja kyllä se hyvin näyttää täällä roiskuamaan. Otetaan vähän kommentteja, näin sieltä lähdetään. Upeasti pistetään näin. Ja kyllä, se on kuohujuoma kylpy. Otetaan vielä pikkusen kommentteja. Täällä on vähän nyt saanut jo palkinnotkin siipeensä hienosti kuitenkin mennyt. Tuletko Patrick tähän? Kysytään muutama kysymys. Tuu tähän eteen vaan. Mä pelkään korkeita paikkoja. Okay, that was very beautiful day for you. First place and the highest points. What feeling now? Yeah, quite bizarre. I've never won a rally, so it just takes some time to take it in. But yeah, definitely a very good fight with Lauri and really enjoyed it. Obviously, it's a shame that EP crashed, but yeah, it was a good day for us. I mean, we struggled a bit in the morning, and then we had some tricky tire decisions to make, but in the end, it paid off. So really happy with that. And yeah, just want to say a big thanks to the whole team, whole crew that did a fantastic job this weekend. Also to Bridgeport, they're in Japan at the moment, so yeah, very happy. And now it's time to reschedule the things and see what we can do in the future. What kind of feelings you have in the last stage starting when you are thinking that I'm gonna win this rally? Well, a bit nervous for sure. I knew that Lauri was going to be quick there, so I had to push, and he was quick. So, yeah, he did a good job.
fair play to him. It was a nice fight. Yeah, I enjoyed it. Congratulations. Kudos. Näin siellä Pate Keno. Otetaan Laurilta vielä sitten pikkusen nyt harmittavan lähelle. Sä oot ollut täällä podiumilla, mutta ehkä se sieltä vielä seuraavalla kertaa tulee. No ehkä se joo, että kyllä se harmittaa totta kai, että oli tiukka kisa kyllä kaiken kaikkiaan ja tuli hyviä pätkäaikoja, mutta vähän sitten jotkut oli heikompia ja kyllä me koitettiin vielä viimeisellä kaikki, mutta ei se riittänyt ja ei huonolle hävitty, niin kaiken kaikkiaan hieno kisa ja paikalla erittäin hienosti yleisöä ja täällä on aina mukava tulla, niin kaikille kiitos, että olette tullut tänne ja olitte pätkän varrella. Kakkosella oli vähän tapahtumaa. Mitä se tarkoittaa, kun sä näet kilpailun pari siellä, ehkä pahimman haastajan siellä ojassa, niin meneekö siinä vähän pasmat itselläkin sekaisin, että mitäs nyt? No kyllä siinä totta kai vähän menee, varsinkin kun se oli ensimmäinen mutka, missä oikeastaan niin kuin EP oli ajanut pihalle, niin rupesi miettimään, että onko tässä ties vähän jotain mutaa tai jotain vähän enemmän noussut, mitä on kuviteltu, mutta vähän siinä meni rytmi ehkä sekaisin, mutta sen jälkeen saatiin ihan hyvin takas kiinni, mutta harmi homma ajatellen. Mikä on kesän jatko, missä nähdään seuraavan kerran vai onko SM-sarja? No seuraavaksi ajetaan Italiassa Italian asfalttimestaruussarjan osakilpailu tuossa 2-3 viikon päästä ja sen jälkeen sitten onkin jo Jyväskylä SM, niin siinä on seuraavat kisat. Ei mitään, paljon onnea, hieno päivä. Kiitos. Sitten vielä Anssilta täältä kommentit. Sä sanoit tuossa aamulla, että sä lähdet kirittämään noita junnuja pikkusen, niin se onnistui ilmeisen hyvin. No joo, en tiedä onnistuiko hyvin, ehkä tällaista epäonnen kautta vähän tuli nää onnistuminen. Niin, hyvä näin, hieno päivä ja tosi hieno reitti täältä. Makea kisa. Hienoa, että menee aivan huikea vauhtia siellä kerrassa. Siellä on kyllä kovat mittarit nyt, meillä on SM-sarjassa hyvä taso tässä päällä. Miten sulla kausi jatkuu nyt sitten tämän kisan jälkeen? SM-sarja vai vielä jotain muuta? Kyllä mä luulen, että SM on varmaan siitä. Siellä nähdään. Nyt hei, aplodit kaikilta! 3 kärkiin ja pisteet parhaat siis tietysti jakoon tälle kolmikolle ja näin seuraavaksi otamme tänne SM2-luokan, kun saadaan autot tuolta rakennuksen takaa tänne eteen ja vielä sitten mahdollisuus ottaa kuvia tuossa, kun kaverit menevät tuonne autoille ja jatketaan hetken kuluttua SM2-luokan palkintojen jaolla.
kilpailureitillä piti numerolla 12 Henri Aaltomaa yhdessä Jussi Kärpijoen kanssa. Kakkoseksi turvaili numerolla 13 Rio Ogata yhdessä Mikael Korhosen kanssa, he siis numerolla 13. Ja sitten numerolla 10 pikakorvennuksen tähän ralliin saanut Levi Lassila yhdessä Juha Lummaan kanssa. SM2-luokan 3 kuljettajaa siis tässä kuvattavana. Voitte hetken kuluttua siirtyä tänne yläpäälle. Otetaan podiumille tänään kolmanneksi ajanut Levi Lassila yhdessä Juha Lummaan kanssa. Täältä palkinnot sitten herrakaksikolle yhdessä kuohujuomien kanssa. Ja näin kolmospaikalle sinne nousee Leevi yhdessä Juhan kanssa. Ja kakkoseksi tänään Rio Ogata, Mikael Korhonen. Vielä kättelyt sieltä kolmoskuljettajien kanssa. Ja tänään voittoon erittäin vahvan päivän ajanut Henri Aaltomaa ja Jussi Kärpijoki. Näin sinne hypätään, kun täytetyt puumat lavalle. Korkein podiumpaikka on varattuna. Ja sitten se odotettu hetki päivän rallissa, kuohujuomien ruiskuttaminen, ja siellä varmasti tämän päivän saunaolosuhteiden jälkeen on ollut kuuma päivä tuolla auton hytissä. On mukava vähän kuohujuomaa ruiskutella ja katsotaan ketä siellä kovimman kylvyn tällä kertaa saa. Kyllä sitten keskialueelle näyttää menevän iso osa, ja täällä vielä Riolla on pikkusen ongelmia saada pullo auki, mutta nyt kun se aukeaa, niin näin lähti hienosti. Ja kyllä näyttää miehille maistuvan pitkän päivän jälkeen. Otetaanpas vähän fiiliksiä. Henri, tuutko tähän alas? Sä oot nyt niin korkealla muutenkin pitkä mies, niin kysellään vähän fiiliksiä. Noin, nyt oli kyllä aika nappipäivä. No oli kyllä, että ei mitään valittamista. Kaikki meni niin kuin piti ja hyvä tulos lopputuloksessa. Mitä mieltä päivän rallista muuten? Reitti oli ilmeisen tekninen. No joo, oli kyllä hienoa, että ja etenkin kun täällä ei ole pitkä aikaa ajettu täällä suunnalla, niin oli kyllä hienoa. Oli vähän pienempää, isompaa ja kaiken näköistä, niin oli kyllä tosi makea. Mitä terveisiä järjestäjälle? Ei mitään, toivottavasti päästään joskus uudestaan tänne näin. Oli kyllä komea. Näin varmasti, aplodeja Henrille. Okay, that's your turn, Rio now. So you are enjoying the champagne and the rally? Yeah. I could. Yeah, actually, the stages were very nice. And, yeah. Like I'm satisfied about my performance. You have very tight fight. Is it next time you in the center place? Yeah, I hope. Yeah, in like our hometown Jyväskylä. So I hope I could drive well. We all hope that too. Very good rally and congratulations. Yeah, kiitos. No niin, nythän täällä tuleekin sitten mysteerimies. Aamulla tässä vähän ihmeteltiin, että ei oikein kasvot täsmää nimeltä. Kerros vähän tarinaa, kolmospaikka ja vähän tämmönen yllätyskutsu ralliin. No joo, oli kyllä yllättävä juttu, että torstaina siinä iltapäivällä olin töissä, niin puhelin soi ja skanssi soitti, että lähdekö vetämään. Ja eihän siitä voi kieltäytyä. Ja valmistautumiseen nähden niin ihan onnistunut päivä, että vähän oli alkuun hakemista, mutta muutama ihan hyväkin pätkä saatiin ajettua. Se oli hyvän näköistä, kävin itsekin tuolla paikan päällä katsomassa. Kuinka tollanen yhtäkkinen komennus, oliko auto tuttu ennusta? Joo, on tuolla tullut ajettua ennenkin, mutta
viimeksi ajanut erilaisella Rally 3:lla, että Fiestalla, niin tosi erilainen auto ajaa siihen verrattuna, että se tietysti oli oma haaste siinä, mutta siitä se pikkuhiljaa päivän myötä parani. Onnittelut vielä! Kiitos! Näin tämä kolmikko ottaa huippupisteet täältä Imatralta SM-sarjaa ajatellen ja sitten Jyväskylässä nähdään. Seuraavaksi on siis vuorossa meillä SM5-luokka. SM5-luokka on näitä vähän vanhempia nelivetoisia ralliautoja ja sieltä sitten 3 kärki hetken kuluttua tänne maalipaikalle ja pääsemme myös heille pisteet jakamaan ja samalla myös vähän nauttimaan tuosta kuohuvan juoman roiskuttamisesta. Jarno Otman. Seuraavaksi numerolla 20 tänne kurvaa tänään kakkoseksi ajanut Juha Koljonen yhdessä Riikka Hokkasen kanssa. Ja vielä sitten Matt Rockin. Näin siellä aletaan vielä vähän valokuvia ja aletaan kutsua porukkaa podiumille. Ei niistä voi olla paljon eroa. Järjestys edellisenlainen, eli mennään niin, että kolmanneksi tänään ja podiumille ensimmäisenä Jarkko Hosike yhdessä Matti Heikkisen kanssa. Ja tänään voittajaksi numerolla 18 Juha Salo yhdessä Jarno Otmanin kanssa. Näin palkinnot vielä Juhalle ja Jarnolle ja kohta pistetään totuttuun tapaan champagnea ruiskuamaan. Näin siellä totuttuun tapaan kuohuvat. Ottakaa nyt siitä kunnon poseerausasentoon, saadaan vähän valokuvia. Sen jälkeen tässä vielä muutama kysymys päivän gladiaattoreille.